Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho, ohra, vaivaiskoivutkin. Tuot olen aatellut mä useasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta ja suuri surkastua alhaiseen? Miks meillä on niin monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kanteleen? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu, kuin heinä miestä toiveen tosiaan? Miestä aatteen tunteen miestä kaikki maatuu, tai kesken toimiansa katkeaa. Muualla tulta säihkyy harmaa hapset, vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meil ukkoina jo syntyy syrilapset, ja nuori mies on hautaan valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen on vanhuuden. Miks seuraa käskyä en veren vietin, vaan kansain kohtaloita huokailen. On vastaus vain yksi, Lapin suvi. Sit aatellessa mieli apeutuu. On nyt Lapin linnun laulu huvi ja kukkain kukoistus ja riemu muu. Mut pitkä vain on talven valta hetken. Tääl aatteet levähtää kuin lennostaan, kun taas ne alkaa aurinkoisen retken ja jättävät jo jäisen Lapin maan. Oi valkolinnut, vieraat Lapin kesän, te suuret aatteet, teitä tervehdän. Oi tänne jääkää, tehkää täällä pesä, jos muutattekin maihin etelän. Oi oppi ottakaa te Joutsenista, ne lähtee syksyin, palaa keväisin. On meidän rannoillamme rauhallista ja turvaisa on rinne tunturin. Havisten halki ilman lentäkäätte, tekoja luokaa, maita valaiskaa. Mut talven poistuneen kun täältä näette, mä rukoilen, mä pyydän, palatkaa.